Giancarlo Fisichella, kun tässä tullaan pääsuoralle. Enää viimeinen kierros, sitten tämä homma on paketissa. Nyt pidä kiinni tuo kakkospaikka, pidä se vaikka väkisin, kynsin ja hampaan, ihan millä tahansa keinoin, kunhan Rubens Barrichello, kokenut brasilialaiskuljettaja, pysyy siellä Kimin selän takana turvallisesti. Kaksi Ferraria palkintopallille tänään. Kaikesta päätellen saadaan, ja Michael Schumacher on ajamassa siis uransa 80. kerran tuolle keskimmäiselle korokkeelle. Hän teki debyyttinsä vuonna 1991 Belgiassa silloin Jordan Tallin autolla. Sen jälkeen on 204 GP:tä tullut täyteen, ja tänään on tulossa voitto numero 80. Viimeistä kierrosta mennään. Kerppeni suurimies tulee jälleen kerran loistavan suorituksen jälkeen. Loistavan taktiikan siivittämänä kohti maalia, ja Kimi Matias Räikkönen kannoillaan vain 5 sekunnin päässä. Kimi on ottamassa kakkospaikkaa tämän päivän kilpailussa, jos pystyy pitämään Rubens Barrichellon selkänsä takana. Siinä on Schumacher, mutta mikä on tilanne? Mikä on tilanne Räikkösen ja Barrichellon suhteen, kun lähestytään piinallisen hitaasti tätä maalilinjaa, joka lopettaa tämän pitkän ihanan leikin tänään? Ohjaaja seuraa nyt Michael Schumacheria, vaikka paljon mielenkiintoisempi taistelu on käynnissä Schumacherin selän takana Rubens Barrichellon ja Kimi Räikkösen välillä. Räikkönen siis kakkosena, Barrichello kolmantena, Button neljäntenä siinä tilanne, ja kyllä Kimi sieltä kakkosena tulee tähän viimeiseen mutkaan kakkosena ja pitänee näillä näkymin siellä myöskin Rubens Barrichellon selkänsä takana loppuun saakka. Schumacher maalissa, sitten tulee melkoinen kasa muita autoja, mutta kyllä se Kimi se kakkospaikka sieltä ottaa ja ottaa sen 2 sekunnin erolla Schumacheriin. Schumacher, Räikkönen, Barrichello, hienoa Kimi. Sieltä tulee 8 pistettä ja tämän kauden kirkkaasti paras sijoitus McLaren tallille, vaikka tämä mies Michael Schumacher tuulettaa voittoa jälleen kerran. Uskomaton suoritus jälleen kerran tältä tiimiltä. Käsittämättömän nerokkaasti laadittu taktiikka ja loistava kuljettaja yhdessä MM-sarjan parhaan auton kanssa. Se tekee tällaista jälkeä, eikä jälleen kerran. Michael Schumacher voittaa, mutta Kimi Räikkönen hienosti kakkosena tänään. Se on upea suoritus Kimiltä ja McLarenilta. Joo, ja se on se, minkä takia meidän on syytä olla tosi iloisia. Erittäin vaikean alkukauden jälkeen, niin McLaren on osoittanut sen, että kaikki se työ, mikä tuon auton uudelleen rakentamisen ympärillä päätettiin tehdä, on nyt maksamassa niin kuin itseään erinomaisella tavalla takaisin. Ja ennen kaikkea Kimi kuljettajana, joka pystyy ottamaan autostaan kaiken mahdollisen irti. Ja tässä kohtaa pakko verrata Kimin suoritusta tallikaveriinsa, joka on huomattavan paljon kokeneempi, David Coulthard, niin samanlaisella autolla tässä kilpailussa joutui tyytymään 7. tilaan. Ero oli parikymmentä sekuntia maalissa, mutta se,